Juu, iltaa taas tällä. Nyt mulla on latauksessa toinen kamera, niin vedetään tällä nytten. Ja taas nyt, vaikka sanotaan nyt nämä terveiset tolle. Jos mä en muistanut Jake-koiralle ja Masalle Kannelmäkeen terveisiä lähdetään, jos mä en muistanut sanoa, sanotaan se nyt saman tien. Joo. Sitten jollekin. Mikä? Oliko toi Leinosin Lauri Lasikkalaan vai mihin se oli? Sitten Kaupin Aleksille johonkin. Lähti sinne terveisiä. Sitten täällä oli. Tää on mun lista tonne sekasi, ei se haittaa. Voi voi. Sitten. Sitten tulee terveisiä laitetaan Jompelle, Törmäselle, Koppimies, sitten Reijolle, sitten laitetaan terveisiä Seppo Rantaselle, Nealle terveisiä sitten Moonalle ja sitten Koppaselle terveiset laitetaan vielä. Terveiset oli siinä ja niin. Sitten mä puhuin tästä remontista, mikä tässä alkaa tässä maaliskuussa ja loppuu tuolla elokuun loppusiivous elokuun 35. Eli se loppuu siellä. Siellä sitten toi tämä remontti. Eli remontti loppuu siellä. Niin. Se alkaa, tossa se on. Tossa sitä mennään sitä remonttia sitten. Tossa lähtee maaliskuu, huhtikuu, toukokuu, kesä, heinä, elo. Ja sitten täällä elokuun lopussa se loppuu. Tossa se alkaa. Maaliskuun 10. päivä se lähtee tosta ja vilkkaimmillaan. Ja sitten toi sininen tarkoittaa sitä, että noitten parvekelasien itsenäinen purku ja sitten täällä parvekelasien asennus. Ja tää punainen tarkoittaa sitä ikkunoiden ja parvekeovien uusiminen on tämä punainen osuus. Ja se alkaa sitten tossa. Se alkaa sitten tossa. Se on se oli tossa heinäkuun 27. päivä, kun mennään siitä alaspäin, niin sitten tulee toi punainen läppä tulee siihen, eli heinäkuun 27. päivä tossa alkaa sitten noitten ikkunoitten ja parvekeovien ja uusiminen sitten, että uusitaan parvekeovet ja kaikki uusitaan silloin. Työ alkaa ruskeana osana, sitten on toi sininen oli toi parvekelasien purku, sitten lopussa on sen niitten asennus. Joo. Ja lopuksi sitten tuolla elokuun 35. päivä niin on toi loppusiivous ja tällaista. Että kyllä siinä nyt sen 1, 2, 3, 4, 5, 6 kuukautta, puoli vuotta menee. 6 kuukautta. Menee sitten ihan railakkaasti, että se alkaa nyt ensi. Joo. Ei tässä ole kuin muutama viikon päästä. Ei sitäkään. Nyt kun saadaan tää. Tämä on perjantain 28. päivä, maanantai on 3. päivä, siitä viikko eteenpäin, niin maanantaina 10. päivä alkaa työn aloitus, alkaa silloin. Ja sitten kun päästään heinäkuuhun asti, niin sitten pitää olla täällä
vähän noita tavaroita siivota sillä, että noi pääsee ikkunat tässä, purkaa nää, vaihtaa nämä ikkunat tässä ja noi tuon parveke-ovet tässä pääsee vaihtaan, niin pitää olla silloin paikalla. Kun en tiedä, monenko aikaa ne tulee sitten noita ikkunoita ja ovia vaihtaa, niin pitää olla silloin paikalla, eikä silloin voi olla missään mennä, kun tukka tuulispää. Tämmönen. Aika intensiivisesti sitten. Ja tuossa on elementtisaumaukset, on, täällä on kaikki täällä on noit parvekkeiden sokkelien maalaus, parvekkeiden lattiapinnoitukset, parvekkeiden vedenpoiston asennus, parvekkeiden, niin kun sitten täällä on parvekkeiden teräsvaurioiden korjaus, pohjasivun parvekkeiden hiekkapuhallus, telineiden asennus ja pohjoisen parveke sivulle. Sokkelin hiekkapuhallus ja tällaista kaikkea. Tässä on työtä, on niin pirusti, niin tällainen tuli sitten tänään lappu, että tällainen olisi nyt tänä vuonna sitten täällä menossa. Että remonttia pukkaa, katsotaan nyt sitten, miten mun videot käyvät, jos täällä on porukkaa niin pirusti täällä vähän häärimässä aamu 8:00. Onko se nyt 4-5 asti, niin katsotaan sitten, että voiko mitään kuvailla tai mitään. Katsotaan nyt, minkälainen on meininki sitten, kun hommat alkaa, että missä ne kun silloinkin häärii sitten. Joo, täällä sitten mennään aika hissukseen. Puoli vuotta menee sitten aika remontin keskellä, mutta ei voi mitään. Mennään sitten ilon aiheisiin ja nyt me testataan tähän iltaan vielä testiä tulee. Meillä olisi Jakki makupalana, Andrew Birch. Mikä Andrew Birch tää olisi? Onko se, mikähän se olisi? Kinuski Vanukas. Kinuski ja tällainen Andrew Birchin naama sieltä loistaa. Andrew Birch. Päästään vähän testaamaan Andrew Birchin tuotteita. Pitkästä aikaa näitä Andrew Birch tuotteita. Tää on tällaista. Mä oon joskus kinuski vanukkaan syönytkin joskus. Juu, ihan perinteinen kinuski. Joo, tää on ihan perinteinen tällainen kinuski. Toi. No. Joo. Ei oo mitään erikoista tähän tällaista vaaleanruskeita mömmöä tää on, mutta joo. On ihan kyllä kinuskivanukas on aina hyvä ollut. Tää on ollut sellaista mun favorittia, että kyllä mä oon sanonut tän ainakin 4/5. Jopa ettei 5/5. On vaan hyvä kinuski. On tää ollut niin hyvä tää. No. Ei tässä sitten sen kummempaa. Tällässä täällä sitten tänä vuonna ja tai tässä viikon päästä. Niin en tiedä sitä, minkä näköinen tää on, jos tää nyt huputetaan tää kerrostalo. Vedetään huppu päälle. Ja sitten sitten ne telineet tulee sinne niinku hupun, tai tulee remonttia ja telineitä ja mitä tulee ja huputetaan ja tällaista. Niin. Tulepas mielenkiintoista. Onneksi on sitten paremman parvekeoven ja jos näyttää siltä, että niin kun tää homma näyttää niin hienosti, että mä saan ton parvekkeenkin kuntoon parvekkeen lattialle, sitä uuteen kuntoon, niin mä saan uuden parvekkeen lattian tohon ja kaiteen ja kaikki saan uusiksi ja kaikki tulee vimpan päälle kuntoon. Jep. Kyllä. Ei ollut sellaista varoitusta vielä, että oltaisiin jouduttu evakkoon. Vähän niinku
aina jossain vaiheessa lähdetään vähän epakkoon, kun tapahtuu kaikki. No, se oli niitä sotajuttuja, silloin aina lähdettiin epakkoon, kun vähän posautti pommit, mutta ei siitä sen enempää, mutta niin. Ei ihan jouduttu epakkoon remontin ajaksi, mutta joo, ei. Mielenkiinnolla oota, että minkälaista jälkeen tulee ja mitä, täällä, mitä sitten tapahtuu, kun remontti alkaa ja tällaista, niin joo. Täytyy katsoa, miten tota, sitten joutuu purkaan kirjahyllyä tossa ja joutuu tota kirjahyllyä tosta purkaan ja tommosta pientä säätöä. Sitten tulee toi kirjahyllyn kohta lähtee ihan roskiin tosta. Tietyt osat jää paikalleen. Sitten mun täytyy ostaa siihen joku TV-tasopöytä. Mulla ei siihen ole vielä mitään. Pitää semmonenkin hommaa jossain vaiheessa ja tällaista, mutta tämmöstä nyt tänä vuonna ja tätä oli odotettukin, mutta se ei tullut viime vuonna. Vaikka sitä puhuttiin, että semmoinen tulee, mutta ei se tullut viime vuonna, mutta se nyt tänä vuonna tuleekin sitten. Joo, ei mulla muuta kuin mä menen jatkan tietokoneella ja tälläin tää perjantai on lähtenyt tästä käyntiin ja tälläin hyvin on viikon loppu lähtenyt käyntiin vähän nuhaisissa merkeissä, vielä on enää tukossa, mutta onneksi mulla on tuolla noi avaajat tuolla, millä lähtee sitten nenä kaikki röörit aukeaa kyllä. Joo. Ei tässä sitten kummempaa. Mä jatkan tästä ja jatkakaa te, miten jatkatte ja tällaista, niin katsellaan taas. Tässä sitten niin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.